Tervehdys kaikille kansalaisille. Tämä on minun vastaukseni MK:n Too Much Information -haasteeseen. Joten eiköhän ruveta vastaamaan saman tien kysymyksiin, eli näitä on 50. Mä pistän descriptioniin, että mitä ne kysymykset on. Joten eiköhän sitten aloiteta. Vaatteet? Kyllä. Ei. 170 jotain, vaan mä lähempänä 180. 70-80 kiloa. Ei ottaa tuointoja. Jos tuo lasketaan, mulla on joskus ollut korvis. OTP. En mä tiedä. Ei ole. No en mä tiedä, joku YouTuben juttu. En tiedä. En osaa sanoa tarkemmin. Sonic Picnic menee liian henkilökohtaiseksi. En ala. Admiral Spikensin Killing Spree. Tuosta Osnoltsista. 22 täytän 14. lokakuuta tämän videon nauhoitushetkellä, niin 23. Vaaka! Se tietää mikä tää on ja mitä sillä tehdään ja pystyy tekemään sitä mun kanssa joskus. Muun muassa. Mulla on paljon muitakin ominaisuuksia, mutta tuo tulee aina jostakin syystä ensimmäisenä mieleen. Se on vaikka toi herran isä, se saa olla. Mä käytän sitä niin paljon muutenkin. Robin Williams. Rest in peace, dude. Kun sinertävä sävy, en osaa sanoa tarkemmin. Niin kovalla kun uskaltaa huuattaa ilman, että kukaan häiriintyy. Et mä oon kuitenkin aika kovalla. Mutta niinku sille, tietenkin niinku, että jos on semmonen fiilis, että haluaa keskittyä vaan itsensä, niin sitä kuuntelee vaan itseksi. Iljassa. Internetti, YouTube. riippuu. Yleensä enintään 10 minuuttia. Joskus on mennyt helposti puoli tuntia, kun on jäänyt pohtimaan syntiä syviä. Joo, selvä. Tämän tukan kun käyn ajeluttaa pois, niin en mä tiedä. Yleensä mulla menee se, että mä nousen sängystä, laitan deodoranttia, näin kun käyn pesemässä niin kun itteni vähän, laitan deodoranttia, puen vaatteet. Bam, suihkuu, jos laskettais mukaan, niin ehkä varttimaks. Lapsena päädyin hyvin usein fyysisiin tappeluihin, olin aikamoinen tappelupukari, että ihmiset tykkäs ärsyttää mua, niin mä sitten hermostuin. Ja mä ärsynyin lapsena tosi helposti asioista, niin mä sitten kävin tosi usein itse käsiksi. Häpeän tätä itse, että olin niin kuin yleensä se, joka ensimmäisenä aloitti. En mä tiedä, ehkä semmonen korvan näykkiminen, se on aika tiiä. Haasteen nimi on Too Much Information, musta tuntuu, että mä paljastan itsestäni liikaa. Turn off. Valaat. Siis siitä on tosi pitkä aika, kun mä oikeesti YouTubeen ihan aikaan kerran liityin. Ehkä mä teen käyttäjän, että mä pystyn niinku jotenkin helpommin ylläpitämään semmosia hyviä videoita niinku katsomaan ite myöhemmin silloin, kun halus. Totaalista yksinäisyyttä ja kuolemaa. Totaalista yksinjäämistä. Ja kuolemaa. Kyllä, mä pelkään kuolemaa niinku. Mä en haluaisi kuolla niinku, nyt mennään taas tällaiselle hirveen filosofiin, mutta mä en haluaisi kuolla oikeesti. Mä en niinku halua, mä tiedän, kun se miettii, että se on semmoinen tila, missä sä vaan ole, niinku, on vaan pimeätä, sä et voi tiedostaa enää edes mitään, se on niinku, sä oot kuollut, that's it. Etkä sä niinku voi olla varma, okei, synnyt sä enää uudestaan. Niinku, ja sitten just se, että kun sä synnyt uudestaan, niin jos sä synnyt uudestaan, niin sä et välttämättä muista sun edellistä elämästä enää yhtään mitään. Se on niinku siellä ja niinku, sä et tiedä sitä itse. Että niinku, se olisi hienoa, että sä syntyisit uudestaan ja sit vaikka niinku mun ominaisuudessa menis YouTubeen ja katsois, että hei, että nää on mun tekemiä videoita. Mä tein näitä mun edellistä elämästä. Se olisi niinku siistiä. Mut niinku, sitä ei tiedä. Jotkut väittää, että reinkarnaatio on mahdollista, mut mä en oikein osaa sanoa. Mä en halua kuolla, that's it. No, nyt mennään vähän tämmöseen, tää voi tulla usein joillekin ihmisille yllätyksenä, mutta olen tässä eronnut vähän aikaa sitten meillä, tai silleen, niin, semmonen semmonen niinku suhtkot sopusuhtainen ero oli meidän, mulla ja eksän kohdalla, ja tää ero, se pistää surulliseksi vieläkin. Että tosiaan, jos huomaatte, niin mä oon niinku asunut. On muuttanut. Mä asun mun isän luona nyt väliaikaisesti ja kunnes mä saan mun talousasiat kuntoon ja opiskeluasiat kuntoon ja pääsen muuttaa omille, niin et mä oon tässä sen aikaa. Se vaikuttaa myös esimerkiksi siihen, miten mulla tulee videoita. No viimeksi taisin sanoa justi Excelle ja siitä on ehkä jo jonkun aikaa loppujen lopuksi. Viimeksi sanoin Excelille. Siinä on niin kuin englantilaisittain, englanniksi lausuttuna mun
etunimen alkukirja, niinku etunimen kirjat, koska mulla on kaksiosainen etunimi oikeassa elämässä, niin niinku JM, että voit siitä päätellä, että mitkä mun etunimen alkukirjaimet on, ja sitten Blaze. Mä lisäsin sen Blaze vaan sinne niinku jostain niinku sen takia, että kun mä alun perin menisin tätä pelikanavaksi, ja pelikanavanahan tää on pysynytkin, vaikka mulla on näitä V-logeja ja näitä haastejuttuja tuleekin. Ja tää tulee olemaan todennäköisesti ainoa haaste, mihin mä tuun ikinä vastaamaan. God damn it, mä en tiedä itse asiassa. Mä oon lukenut aika monta tässä niinku. Tai niinku mä en oo lukenut viimeiseen vuoteen hirveästi kirjoja, mutta niinku jos nyt on pakko joku heittää, niin... En mä tiedä, en mä osaa sanoa. Mä en lue nyt mitään kirjoja, mä teen opinnäytetyötä. Ehkä sen aikana tulee luettua kirjoja jonkun verran, mutta niinku... Muuten mä en tiedä mitään, niinku mä en lue tällä hetkellä mitään kirjaa. Se on taas, että missä mielessä, että tarkoitetaanko tällä nyt sitä, että niinku minkä sarja mä oon kattonut alusta loppuun vai niinku silleen, että mitä mä yleisesti oon kattonut tällä hetkellä, koska semmonen mitä mä oon kattonut niinku paljon tässä viime aikoina tai silleen jonkun verran, niin Ulmuset ja Kellarin kuppu, mä tykkään niistä, ne on ihan hauskoja. Mut sit jos semmonen ihan minkä mä oon kattonut niinku melkein maratonannu, niin Danganronpa tais olla semmonen anime, mihin tosiaan Drakonissa tutustuin ja halusin sitten katsoa sen. Se oli semmoinen 13 jaksoa pitkä, mä katsoin sen läpi. Se oli aika hieno, se perustui johonkin PS Vitan Ace Attorney -tyyliseen peliin. Tykkäsin ihan... Loppu olisi ollut saanut olla vähän parempi, mutta muuten on. Taisi olla mun iskä, kun tuli sanomaan hyvää työtä. Hyvät! Ei mitään ihmeellistä. Todsnack. Ei tiiä. Hyvät välit. Kanasalahti. Se on semmonen, mä tykkään siitä, se, kun se vielä on tehnyt oikein, niin kuin karja ja tälleen hienosti, niin sit on kaikki ok. No, lisäisesti Japani, Lontoo, Rooma. Rooma olisi ihan, mä olisin siinä Kolossoni niin päästä näkemään. Jonnekin vähän takapajuisempaa Amerikkaa, en tiedä. Ehkä lähinnä just tätä Euroopan seutua plus Japania on sinne, mitkä mä haluaisin käydä läpi tässä iskällä. Ja sitä ennen... Mitä se viimeksi kävi? Saatoin käydä koululla. Mut sit jos puhutaan ulkomaista, niin viimeisin on saattanut olla just Ruotsi. Siellä on käynyt joko risteilyllä tai turnausreissulla tai Ruotsin suunnalla. Vähän hiinä, että onko loppujen lopuksi tällä hetkellä, että kun tosiaan otetaan huomioon, että minulla on tässä tämmöinen ero ollut, että mä en nyt ihan pysty välttämättä suoraan hyppäämään uuteen parisuhteeseen, enkä mä haluakaan hypätä suoraan. Tää niinku, joo, tää on näitä tämmösiä niinku just parisuhteeseen liittyviä juttuja. Mä tuun näistä ehkä joku tekee kulmilta kuuluu video, mutta niinku muuten mä en nyt hypätä sitä. Viimeksi eksää joskus. Olen haukkunut itseäni nyt varsinkin nyt tämän eron valossa, kun olen huomannut omia virheitäni, niin olen huomannut, että olen haukkunut itseäni ja minulle on siitä sanottu, että en saisi nyt niin kuin viitata itseäni tässä asiassa. Että olisi niin kuin, ehkä olisi hyväkin, että mä pystyisin niin kuin jatkamaan elämää erosta huolimatta. Toi on niinku niin vittumainen kysymys. Toi on vähän sama kuin, että mikä sun lempilapsi on, jos sulla olisi niinku lapsia. Mä en vastaa tohon. Mä en tiedä nimittäin. Tykkään syödä suklaata, tykkään syödä hedelmäkakkeja, tykkään syödä lakritsaa. Salmiakista mä en piittaa niin paljon, mutta niinku en mä voi sanoa. No jos suu lasketaan soittimeksi, niin mä soitan sitä. Mä soitan suutani aika paljon. En mä tiedä, jos mä käyttäisin, niin se olisi joku kaula juttu. Pieni kaulakoko, en mä tiedä. Mä en nyt käytä semmosia. Paitsi se voisi olla ihan hyvä. Tää on tämmönen kaulakoko juttu. Mä ostin tän vuonna 2012 tuolta Katsurokonista. Vai oliko se 2013? Jotain sinne päin, jompikumpi. 2012. Ei kun 2013 Katsurokon. Siinä mä ostin ton. En minä muista. Varmaan ollut futispesis vastaava. En mä niinku oikeestaan urheilu harrasta. Smickinsin Killing Spree-tunnari suomennettuna. Oma suomennos. Ootte varmaan kuullut jossain striimissä mahdollisesti, kun mä oon sitä laalannut tai jotain.
Mä en tiiä, mä en oikein noita iskureploja oo hyödyntänyt, että tota, semmonen mitä mä ehkä saattaisin joskus käyttää, että meille voi teille jotain noin. Saatte ehdottaa tonne alas, mä joulupäivä lähden baariin kokeilemaan iskureploja. Jättäkää kommentteihin iskureploa ehdotuksia, semmosia mitkä oikeesti toimii eikä niinkun aiheuta tuloksena sitä, että mulla löytyy punertava kädenjälki kasvoissa. Heippu, mikä se on? Tämän voi tulkita niin monella tavalla, rakkaat katsojat. Tämän voi tulkita niin monella tavalla. Niin monella tavalla! Viime viikolla, se oli... Se taisi olla, kun Oblivion oli tässä, niin hengailtiin tässä. Ja pelailtiin, tehtiin koulujuttuja. Ennäksi pelailtiin. Mä olen armollinen. Mä en pakota ketään vastaamaan näihin kysymyksiin. Mä sanon, että jos haluatte, niin saatte tehdä omat vastausvideonne tähän, mutta mä en pakota. Mä olen reilu mies. Mä pistän ketjun poikki omalta osaltani tähän. Mutta joo, siinä oli tota meikäläisen too much information. Toivottavasti ette hirveästi saanut informaatiota tästä irti. Tai saitte sen verran, mitä halusitte. Ja tosiaan Q&A on vielä käynnissä. 12. lokakuuta päättyy, joten siihen mennessä voitte laittaa vielä sellaisia kysymyksiä, mitä ei ollut tässä Too Much Informationissa. Niin mä laitan ton linkin siihen kysymysvideoon, mistä voitte käydä kysyä, mihin voitte käydä laittaa kysymyksiä. Niin mä sitten vastaan syysloman aikana niihin kysymyksiin. Joten ei meikäläisen kannalta, mutta se on morjens.